Olen siis tutkimuspäällikkö Reija Klementti täältä THL:stä ja olen vastuussa tästä LTH-tutkimuksen 3-4-kuukautisten lasten ja heidän perheidensä pilottitutkimuksesta. Ja sitten minulla on täällä kaveri. Joo, mä olen Kirsi Leinonen ja tulen tuolta Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiristä, jossa toimin lapsiperheiden tai perhepalveluissa lasten ja nuorten ehkäisevien palveluiden palvelupäällikkönä, ja hyvinvointineuvolatoiminta on yksi mun vastuualueista. Ja tulen kertomaan teille meidän terveydenhoitajien ajatuksia ja kokemuksia tästä tutkimuksen toteuttamisesta. Ja me tehdään niin, että mä ensin näytän muutaman dian vähän muistivirkistykseksi, sen jälkeen Kirsi kertoo kokemuksia ja sitten mä kerron näistä tuloksista. Ja Maaret tuossa aika hyvin kävikin läpi tätä pilottitutkimuksen tarkoitusta. Ja ensisijaisesti pilottitutkimuksen tarkoituksena on testata menetelmää. Ja kohderyhmäkin tuli selväksi, 3-4-kuukautiset vauvat perheineen, jotka tulivat terveystarkastukseen lokamarraskuussa 2017. Ja meillä oli tosiaan molemmille huoltajille oma lomake terveydenhoitajille. Ja sitten myöhemmin tulee rekistereiden yhdistäminen. Ja hetulla kerättiin, jotta voidaan yhdistää rekistereihin. Ja Maaret jo sanoi, että tämä tehtiin 6 maakunnan alueella. Etelä-Karjalassa, Etelä-Savossa Heinävettä lukuun ottamatta. Kanta-Hämeessä Janakkalaa lukuun ottamatta. Päijät-Hämeessä Heinolaa lukuun ottamatta. Satakunnasta Huittinen halusi lähteä mukaan. Ja sitten Uudeltamaalta muutamia kaupunkeja, kuntia. Ja tosiaan pääosin lokamarraskuussa, muutama vauva rekisteröitiin vielä joulukuun puolella. Vastausaika sovittiin alustavasti joulukuun loppuun, mutta vielä on tullut muutamia lomakkeita, että se on vielä auki se meidän järjestelmä. Rekisterilinkkaukset 2018 keväällä, ja nyt pitäisi saada myös kevään aikana sitten tilastoraporttina nämä tulokset. Ja jatkossa joka 4. vuosi lokatammikuun. Ja tosiaan tämä ensimmäinen ja päätavoite pilotille on se tutkimusmenetelmän testaus. Ja alkuun meillä oli rekisteröitymisongelmia, ongelmia perheen kirjaamisessa järjestelmään, tekstiviestien tallentumisesta, lähtemisessä ja niin edelleen. Ja päivystyksessä 2 ensimmäistä viikkoa puhelin soi tasaisin välein, mutta sen jälkeen tuli muutama puhelu päivässä ja loppuvaiheessa ei edes päivittäin. Ja voin jo sanoa nyt tässä vaiheessa, että 4-vuotiaiden tiedonkeruus tätä järjestelmää on huikeasti kehitetty. Se on käyttäjäystävällisempi ja sitä on päästy testaamaan nyt monessa vaiheessa. Indikaattorityötä ja aineistoanalysointia ollaan aloittamassa. Eli siis pilotista opittiin paljon, niin kuin oli tarkoituskin. Ja nyt mä annan sitten Kirsille puheenvuoron. Okei, kiitos. Ihan ensimmäiseksi mun täytyy kyllä kiittää meidän terveydenhoitajia Etelä-Karjalassa ja palveluesimies Anu Koposta sekä asiakkaita. Tämä tutkimus alkoi meillä hiukan hankalaan ajankohtaa. Meidän suurin keskustan, Lappeenrannan kaupungin keskustan hyvinvointineuvola teki muuttoa samaan aikaan, mutta terkkarit on aika valmiita ottamaan haasteita vastaan ja hienosti selvittiin. Kiitos THL:lle, että tähän asiaan tartuttu. Tämä on tosi tärkeä juttu. Meillä on Etelä-Karjalassa tämmöinen maakunnallinen varhaiskasvatuksen ohjausryhmä, jossa työryhmän alle on perustettu tällainen työryhmä, jonka tarkoitus on kerätä tietoa lasten alle kouluikäisten lasten hyvinvoinnista ja heidän perheidensä hyvinvoinnista. Ja nyt tämä tuli niin kuin meille tosi hyvään kohtaan, nämä tutkimushankkeet. On tosi hienoa, että tähän niin kuin valtakunnallisesti lähdetään mukaan. Meillä on kuitenkin valtakunnallisesti ohjeistettu toiminta, niin miksei tämä seuranta, arviointi ja mittaritkin voisi olla valtakunnallisesti yhdessä sovittuja. Se, mitä tässä niin kuin mainittiin, että pidetään äärimmäisen hyvänä, tämä tuo meille tietoa perheiden hyvinvoinnista, kehittämistyöhön sekä johtamistyön tueksi. Toivottavasti me saadaan tämä jonain päivänä linkitettyä hyvin sähköiseen hyvinvointikertomukseen sekä maakunnallisiin ja paikallisiin hyvinvointisuunnitelmiin ynnä muihin asiakirjoihin, joita me hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen puolesta tehdään.
Ja toivottavasti potilastietojärjestelmät jonain päivänä myös palvelee meitä niin, että me voidaan tehdä sinne esimerkiksi merkintä ykkösestä vitoseen, mikä käsitys meille jää terveystarkastuksen jälkeen perheen hyvinvoinnista. Mitä meidän terveydenhoitajat tuotti ajatuksia tämän tutkimushankkeen toteuttamisesta, niin aikahan sieltä nousi. He olivat sitä mieltä, että 15 minuuttia lisää aikaa tähän terveystarkastukseen tarvittaisiin, että tämän pystyy mukavasti läpi viemään. Toki se on helpottunut tutkimuksen edetessä. Tuttuus on tehnyt siitä toteuttamisesta helpomman. Erityisesti pyydettiin tietoa siitä, että miten me saatiin perheet rekrytoitua mukaan tähän hankkeeseen. Meidän terveydenhoitajat antoi palautteeksi, että perheet oli helppo saada mukaan tähän. He ovat perustelleet tämän asian, että tämä tuottaa tärkeää tietoa palveluiden kehittämiseksi ja asiakkaiden tarpeisiin vastaamiseksi. Tämä tuo pikkulapsiperheiden äänen esille. Ja joku terveydenhoitaja oli näyttänyt asiakkaille myös jotain THL-videopätkää. Nyt mä en ole ihan varma, mikä se on, mutta tutkijat varmaan tietää. Sitten oli tullut hyvä palaute. Asiakkaat oli ollut tyytyväisiä, että tämmöinen tutkimushanke sai kasvot. Terveydenhoitajat pohti sitä, että tutkimukseen osallistuville perheille tuli kerrottua palveluista erittäin tarkkaan. He ajatteli peräti, että vaikuttaako tämä nyt palvelun tarpeeseen ja meidän palveluiden käyttöön. No, asiakkaita vartenhan meidän palvelut on olemassa, että hyvä näin. Audit-lomakkeen täyttö tuli useammassa kohtaa esille, että siihen ei oikein jäänyt aikaa. Ja ehdotettiin, että voisiko se olla siellä vanhempien lomakkeissa ilmeisesti etukäteen täytettävissä. Joo. Terveydenhoitajien omaan lomakkeeseen vastaaminen vei myös aikaa, mutta toisaalta sekin on helpottunut, kun lomake on tullut tutuksi. Ja tämä sama ilmiö todettiin koko tiedonkeruun prosessissa. Se lähti sujumaan paremmin, kuin homma eteni. Teknisiä ongelmia, niitä on tässä jo sivuttu, oli toimintaongelmia ohjelmassa, mutta tästä pyydettiin kiittämään THL, että aina tuli apu sieltä päivystysnumerosta. Tässä on vielä yhden työryhmän. Mun mielestä tässä oli hirmu hyvin tiivistetty tämän tutkimukseen liittyviä asioita. Et alkuun oli erityisesti ongelmia asiakkaiden kirjaamisessa järjestelmään. Neuvolatyössä olisi pitänyt vastaanottoaikaa lisätä kyselyyn vastaamisen ja asiakkaan rekrytointiin. Ammattilaisen lomake oli jonkin verran epäselvä. Asiakkaat suhtautuivat hyvin kyselyyn. Kaikki, tämä on nyt yhden työryhmän vastaus, yhtä lukuun ottamatta halusivat osallistua. Eli tämä kertoo osittain sitä, että rekrytointi oli helppoa. Kielivaikeus tuli jossain kohtaa, että kielivaikeuden takia ei kaikki voineet osallistua. Meillä on iso turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskus, heitä on meillä paljon asiakkaana. No, venäjän kielellähän nämä oli, että meillä on vahva venäläisväestö. Mutta jonkun verran sitä semmoista kielihankaluutta oli ollut. Sitten oli mietitty sitä, että haluaako puoliso osallistua, että kuinkahan tämä homma menee. Ja sähköisesti vastaaminen nosti niin kuin sitä osallistumisprosenttia, että asiakkaat koki sen hyvän. Täällä onkin tämä videon näyttöpätkä seuraavana, että se oli ollut selkeä, lyhyt ja kuvannut hyvin tätä tutkimusta. Pilotti on ollut helposti toteutettavissa 3-4 kuukautisten vauvojen vanhemmille. Toki vastaanottoaikojen venyminen teki hiukan ruuhkaa, mutta tähän osataan jatkossa sitten varautua ja ennakoida tämä. Ja hiukan siellä oli käyty jo ennakkopohdintaa siitä, että mikä mahtaa olla tilanne 4-vuotiaiden vanhempien osalta, kun vanhemmat ovat mukana työelämässä ja tähän 4-vuotistarkastukseen paljon muitakin lomakkeita liittyy. Kiitos.
Odotetaan. No niin, kiitoksia Kirsi. Mä selaan tästä näitä eteenpäin. Ja nyt me päästään tähän osallistumisaktiivisuuteen. Mehän annoimme teille sinne neuvoloihin tämmöiset osallistumisaktiivisuutta kuvaavat listat, johon piti merkitä että jokaisen perheen kohdalta, että osallistuu, ei osallistu. Ja niiden tämänhetkisen tiedon perusteella 748 perhettä on pyydetty tutkimukseen. 649 lasta on hetulla rekisteröity tänne meidän järjestelmään. 640 terveydenhoitajan lomaketta on täytetty. 607 suostumuslomaketta on kirjattu järjestelmään ja 35 odottaa selvittelyjä, eli yhteensä 642. Ja sitten näiden saatujen osallistumislistojen mukaan niin 555 perhettä on lähtenyt mukaan tutkimukseen. Eli meiltä puuttuu vielä näitä osallistumislistoja ja näitä toivoisin saavani vielä. Et ei ole yhtään hävettävää, jos se on unohtunut, jäänyt täyttämättä, että jonkinlainen arvio me tarvitaan, jotta me voidaan sanoa, mikä se todellinen vastausprosentti on. Et lähettäkää niitä vaikka sähköpostilla ihan vaan, että meiltä kysyi näin ja näin montaa perhettä ja näin moni lähti mukaan. 432 äitiä on vastannut ja 317 vanhempaa. Ja jos nyt sitten ajatellaan, että 748 perhettä on pyydetty tutkimukseen, niin 58% olisi tuo äitien vastausprosentti ja 41 toisilla vanhemmilla. Mutta toki sitten kun tullaan saamaan lisää tietoa tuosta osallistumisaktiivisuudesta, niin nämä prosentit sitten vähän huononevat. Ja otin tähän sitten ihan tämmöisen niin kuin lukumäärä taulukon siitä, että miten nämä vastanneet äidit jakautuvat tämän kotikunnan mukaan. 403 on tuossa tuo N, koska siellä on muutama epäselvä tapaus. Ja jos sitten katsotte, niin Lappeenrannasta on kaikkein eniten lähdetty mukaan. Vaikka itse asiassa Lahdessa pitäisi olla tuplamäärä synnytyksiä tänä aikana. Hämeenlinnassa ja Mikkelissä Järvenpäässä pitäisi olla aika lailla saman verran syntyneitä kuin Lappeenrannassa. Sitten tuolla on noita pieniä paikkakuntia, niin saattaa näyttää vaatimattomalta, mutta pienillä paikkakunnilla aika usein niin lähti kaikki mukaan ja kaikki vastasi. Et saatiin monet pienet paikkakunnat saivat vastausprosentiksi 100. No sitten olen kerännyt tähän terveydenhoitajan lomakkeesta palautetta ja 17 kommenttia liittyi tuohon järjestelmän toimimattomuuteen, 6 ajanpuutteeseen, 12 siihen, että perhe ei ollut tuttu, oli vaikea vastata niihin kysymyksiin ja 7 kommenttia, että se terveydenhoitajan lomake oli jollakin tavalla huono, mutta sitten toisaalta vastaavasti 7 kommenttia, että terveydenhoitajan lomake oli oikein hyvä. Ja sitten osa kommentoi niin koko tätä tutkimusta, että se on tämmöinen monimutkainen kokonaisuus. Ja sitten se sama audit, mikä tuli tuollakin, niin sitä, että se ei onnistu tämän vasta-autoaikana, taikka sitä ei ylipäänsä tehdä tämän tarkastuksen yhteydessä. Ja sitten 18 kommenttiehdotusta, niin muutosehdotuksia tämän lomakkeen sisältöön. Ja sitten ihan muutamia alustavia tuloksia sieltä. Siellä kysyttiin tämä vanhemman ja lapsen välistä vuorovaikutusta. Ja 98% se on tulkittu normaaliksi. Että sitten tuolla on tuo lapsen pahanolon sieto 92% ja lapsen viestien ymmärtäminen niihin vastaaminen niin 94% normaalia. Ja kaiken kaikkiaan terveydenhoitajat arvioivat tämän perheiden tuen tarpeen vähäiseksi. Ja otin tähän muutamia, joissa niin kuin terveydenhoitajat arvioi, että perheet tarvitsisivat paljon tukea. 5% arvioi, että perheet tarvitsevat paljon tukea lapsen fyysiseen kasvuun ja terveydentilaan. 7% lapsen ravitsemukseen, 8% vanhemman jaksamiseen, 6% vanhemman psyykkiseen vointiin ja mielenterveyteen. Parisuhteen tila oli kaikkein vaikein arvioida, mutta siltikin vain 9% ei osannut tätä arvioida. Vain pieni osa perheistä oli käyttänyt suurempaa osaa näistä kysytyistä palveluista, että oikeastaan tähän listasin ne, jotka oli edes yli tuo 5%. Siinä oli lisäkäynnit terveydenhoitajalle, lisäkäynnit lääkärille ja sitten kotikäynti ja neuvolan perhetyö 10%. Että nuo 3 ensimmäistähän nyt on ihan sitä normaalia neuvola-arkea.
No sitten äidin lomakkeesta 14% antoi sanallista palautetta. 24 oli oikein tämmöisiä kiittäviä palautteita, joissa kehuttiin, että on helppo, hyvä, selkeä, nopeasti täytettävä lomake, jos on hyviä kysymyksiä. Ja sitten puolestaan 12 sanoi, että on pitkä lomake tai turhia tai epäselviä kysymyksiä. 8 kommenttia liittyi siihen, että ei aina ole riittävästi tai sopivaa vastausvaihtoehtoa. Ja sitten toisaalta 5 olisi halunnut vielä lisää, niin kuin, että jokaisen kysymyksen kohdalla olisi ollut vielä avovastaus, johon hän olisi saanut sitten itse kirjoittaa vielä lisää. Ja sitten kommentoitiin sitä, että perheen muiden lasten huomioiminen puuttui. Meillähän on se ajatus, että kun me olemme kysyneet, että montako lasta on perheessä, ja sitten kun me yhdistämme aineiston syntymärekisteriin, me saamme tietoa siitä, että onko kyse monilapsisesta perheestä vai ensimmäisestä lapsesta, että analyysit pystytään tekemään sen mukaan. Mutta vanhemmat olisivat jotenkin toivonut sitä, että esimerkiksi oma jaksaminen, että sanoo, että ei se ole kiinni siitä vauvasta, vaan se on sitä 2,5-vuotiaasta kiinni se jaksaminen. Että tätä pitää miettiä sitten jatkossa. Ja sitten myös se, että terveydenhoito- ja lääkäripalvelujen kysyminen pitäisi erottaa, kommentoivat nämä molemmat kommentoijat, että he ovat saaneet hyvin terveydenhoitajan palveluja, mutta lääkäripalveluja huonosti. Ja sitten neuvolapalvelusta olisi haluttu vielä enemmän kysymyksiä. Ja isovanhempien merkityksestä ei ollut kysymystä. Tämä yksi kommentoi oli sitä mieltä, että enemmän haittaa isovanhemmista kuin kenestäkään muusta. No sitten raskauden seuranta äitiysneuvolassa. Tässä on kysytty 5 eri osa-aluetta. Ja jos katsotte noita sinisiä pylväitä, jotka on sitä täysin samaa mieltä, niin hyvin tyytyväisiähän siellä ollaan. Että ehkä sitten, kun kokonaisuutena katsoo, niin tuo, että selvitettiin koko perheen hyvinvointia ja sai riittävästi tukea vanhemmuuteen, niin on ne huonoimmin tai ne, mihin ollaan tyytymättömempiä. Ja sitten toisaalta tuolla, vaikka uskalsin kertoa asioista rehellisesti, niin siellä on korkea tuo täysin samaa mieltä, mutta siellä nousee sitten myös näitä täysin eri mieltä olevia vastauksia. No sitten 83% oli ollut sama terveydenhoitaja tai kätilö raskausaikana, niin useimmilla käynneillä 3 olisi toivonut, että se olisi vaihtunut ja 80 oli ihan tyytyväinen, että oli ollut sama. Ja sitten taas 16% ei ollut. 6% se ei haitannut, että se kätilö tai terveydenhoitaja oli vaihtunut, mutta 10% se oli haitannut. No sitten kun siellä kysyttiin, että mihin ei saanut tukea tai oli saanut tukea, mutta se ei ollut riittävää, niin ne prosentit ei kovin isoja ollut, että mä poimin tähän ne, jotka olivat yli 5%. Eli raskaus- ja yleiseen vointiin 7% oli sitä mieltä, että ei ollut saanut riittävästi tukea tai ollenkaan. Omaan jaksamiseen 8%, parisuhteeseen 8%, raskausajan liikuntaan 10%, painonhallintaan 8%, synnytyspelkoon 8% ja synnytykseen valmistautumiseen 21%. Että jälkimmäinen on mun mielestä sen verran korkea prosentti, että tämä on varmaan semmoinen, mitä neuvoloissa kannattaa miettiä. No sitten imetyksestä on just julkaistu kansallinen toimintaohjelma ja siihen toivottiin vanhemmat silloin aikoinaan, kun tätä tutkimusta suunnittelemme heidän kanssaan, niin toivovat nimenomaan imetykseen paljon kysymyksiä. Ja 61% oli raskausaikana saanut jo kannustusta ja ohjausta imetykseen. Minun mielestä se pitäisi olla 100. 79% sai ohjausta ja tukea imetykseen synnytyssairaalassa. Sekin pitäisi olla 100. Samoin 100 pitäisi olla tuo 58% lastenneuvolassa. 76% sai puolisolta tukea imetykseen, 53 netin kautta tai jonkun muun vertaisryhmän kautta. 94% oli saanut tietoa imetyksen hyödyistä. Tämä on oikein hyvä luku. Ja 52% imetys oli onnistunut paremmin kuin oli etukäteen kuvitellut. 82% oli kokenut imetyksen palkitsevana, 62% helppona ja 1/4 kivuliaana. Ja kyselyn hetkellä 85% imetti vielä näitä vauvoja ja 66% täys imetti. No sitten vanhemmuudesta, siellä on semmoisia pattereita, että se ei tee ihan oikeutta niille pattereille, että mä oon jotakin asioita sieltä poiminut, mutta silti poimin nyt tähän, koska mulla ei ollut, mä sain siis toissa iltana tämän aineiston, niin mulla ei ollut aikaa ruveta tekemään niitä indikaattoreita niistä, vaan otin vaan näitä suoria jakaumia. Äideistä niin 80% sanoi, että heillä on aina
läheinen suhde vauvaan. 19% vauva käy joskus tai usein hermoon. 14% mielestäni vauva itkee liikaa, joskus tai usein. Ja 6% ajattelee, että heillä on keskimääräistä vaativampi vauva. 73% oli joko erittäin tyytyväinen tai tyytyväinen omaan vanhemmuuteensa. No sitten mä erityiskysymyksenä nostan täältä tämän väkivallan. Siihen on onneksi tullut hyvin vähän lukuja. Mutta kun tämä oli semmoinen asia, mitä monessa neuvolassa tai neuvolaväen kesken mietimme, että voiko tätä kysyä tämmöisessä kyselyssä. Ja tuli aika paljon vastauksia, että ei voi kysyä, että tähän ei tulla vastaamaan ja tämä tulee alentamaan teidän vastausprosentteja ja niin edelleen. Et meillähän ei ole keskenjääneitä lomakkeita ja hyvin vähän on puuttuvaa tietoa ylipäänsä missään niistä kysymyksistä. Ja väkivaltakysymykseen vain 4 jätti vastaamatta. Mutta sitten näistä äideistä niin kertoi 4, että he olivat kokenut fyysistä väkivaltaa, 18 kertoi kokeneensa henkistä väkivaltaa, 1 seksuaalista, 8 taloudellista väkivaltaa. 23 kertoi, että he olivat menettänyt maltin vauvan kanssa, mutta saanut kyllä itsensä hillittyä. 2 oli heittänyt vauvaa ja 3 oli ravistellut. Ja sitten se, vaikka nämä on hirveän pieniä nämä luvut, niin kuitenkin se, että apua ei ollut saanut tai se ei ollut riittävää. Niin 7 kertoi, että hoitajalta, 2 lääkäriltä, 2 sosiaalityöntekijältä, 1 puhelin- tai nettipalvelusta, 12 puolisolta ja 4 ystäviltä. Mutta sitten oli myös niitä, jotka oli saaneet apua, hoitajilta 6, lääkäriltä 3, sosiaalityöntekijältä 3, muista palveluista 2, puolisolta 11, 4 vertaistuesta, nettipalvelusta 2 ja ystäviltä 17. Tämä osoittaa sen, että tästä asiasta on hyvä kysyä kyselylomakkeissa, neuvolassa ja tälle asialle pitää jotain tehdä. No sitten kysyttiin myös tyytyväisyyttä lastenneuvolapalveluihin ja tässä näitä kohtia oli vielä enemmän kuin siinä äitiysneuvolapalveluissa ja tuolla erittäin tyytyväisiä ollaan siihen, että miten vauvan terveyttä on seurattu. Ja ne, missä nyt ehkä vähän vähemmän sitä tyytyväisyyttä oli, niin se, että rokotuksista ei ole kerrottu riittävästi, hyvin ajankohtainen aihe tämän päivän Helsingin Sanomissakin. Ja sitten täällä nousi myös tuo koko perheen hyvinvointi ja vanhemmuuden tukeminen. Ja sitten kun siellä oli niitä asioita, että minkä takia tai mihin asioihin olisi tarvinnut tukea ja mihin asioihin saanut tukea, niin yli 10% olevat asiat nostin tähän ja nämä oli siis niitä, että ei ole saanut tukea ollenkaan tai on saanut, mutta se ei ollut riittävää. Vauvan itkusuuteen 12%, vauvan nukkumiseen 13% ja omaan jaksamiseen 11%. No sitten perheen tilanne. 94% oli sitä mieltä, että perheen arki toimii hyvin tai melko hyvin. Ja näitä arjen iloja ja suruja jaetaan eniten puolison kanssa, sitten ystävien, isovanhempien tai jonkun muun lähiomaisen kanssa. Ja sitten missä tahansa tilanteessa luotetaan nimenomaan just puolisoon, isovanhempiin, ystäviin ja johonkin muuhun lähiomaiseen. Ja käytännön apua saadaan puolisolta, isovanhemmilta, sitten vähän vähemmän ehkä ystäviltä ja muulta lähiomaiselta. Ja nämä äidit kertovat, että 15% näistä heidän puolisoistaan tai toisesta huoltajasta on pitänyt tai pitää vanhempainvapaata. Ja 61% äideistä aikoi jäädä itse hoitamaan tätä vauvaa vanhempainvapaan jälkeen ja 11% toisista huoltajista. 12,5% aikoi hakea kokopäiväistä hoitopaikkaa kodin ulkopuolelta. Yli puolet äidistä pitää taloudellista tilannettaan erittäin tai melko hyvänä, mutta 10% on kuitenkin pelännyt, että ruoka loppuu ennen kuin saa lisää rahaa. 7% oli saanut toimeentulotukea. Nyt minulla on 3 minuuttia aikaa, niin mä käyn vielä vähän muutamia tuloksia tästä toisen huoltajan lomakkeesta. 31 antoi sanallista palautetta, 13 kehu ja 7 sanoi, että tai pari sanottu oli pitkä ja 1 sanottu oli turha lomake ja sitten loput sanoi, että oli huonoja kysymyksiä. Ympäripyöreitä tai puutteellisia vastausvaihtoehtoja oli 6 kommentti. Ja sitten täälläkin oli yksi, joka toivoi, että jos en ole ollut avoimia, että olisi voinut selittää. Ja sitten 1 sanoi, että englanninkielinen käännös oli huono,
mutta täällä ei ollut yhtään natiivia. Eli se on ollut joku taimaalainen tai kiinalainen tai joku muu, niin voi olla, että nämä termit ei ole ollut hänelle tuttuja. Mutta toki me nyt tarkistetaan sitten meidän kielenkääntäjän kanssa, että miten tämä tilanne on. No sitten vanhemmuudesta, jos muistatte, että äideistä 80% sanoo, että heillä on aina läheinen suhde vauvaan, niin 52% toisista huoltajista. Aika samanlainen oli tuo hermoonkäymisprosentti. Pikkusen enemmän toiset huoltajat koki, että vauva itkee liikaa tai usein. Ja aika sama tuo keskimääräisesti vaativammaksi vauvaksi kokeminen. Mutta sitten toiset huoltajat olivat hyvin tyytyväisiä oman vanhemmuuteensa. 90% oli tyytyväinen tai erittäin tyytyväinen. Ja tämä sama väkivaltakysymys täällä niin 1-4 jätti vastaamatta. Joissakin kysymyksissä oli 1 ja toisissa oli 4. Fyysistä väkivaltaa 5 kertoi kokeneensa, henkistä 11, taloudellista 6. Ja Maltin oli menettänyt vauvan kanssa 11, 2 kertoi heittäneensä, 2 ravistelleensa vauvaa. Nythän mä en vielä katsonut, että onko nämä samoja ihmisiä. Nämähän voi olla samoja ihmisiä. 1 rauhoittanut lääkkein, 1 jättänyt hoidotta. Ja apua ei ollut saanut hoitajalta, 2 lääkäriltä, 2 1 sosiaalityöntekijältä, 1 muista palveluista, puhelin nettipalveluista, 1 puolisolta, 4 ystäviltä, 2. Mutta sitten oli myös niitä, jotka kertoi, että he olivat saaneet apua. Ja äitiysneuvola ensikäynnille 67% ilmoitti osallistuneensa, muille äitiysneuvola käynnille 75%, seulonta ultraäänen 88%, perhevalmennukseen 41%, synnytykseen 97% ja lastenneuvolakäynneille 79%. Ja tässä on sitten heidän arvio tyytyväisyydestä lastenneuvolapalveluihin. Eivät ole ihan niin tyytyväisiä kuin äidit. Ja aika lailla samat asiat täältä nousee. Ja sitten lisää tukea olisi tarvittu aika samoihin asioihin. Sitten täällä nousee myös tämä puolison jaksamiseen, että toiset huoltajat olivat huolissaan siitä, että miten se puoliso jaksaa. No sitten ihan samoissa oli tämä arjen toimivuus ja aika lailla samat oli nämä, että keneltä saadaan tukea ja apua, mutta sitten puoliso lukuun ottamatta, niin nämä luvut on pienempiä. Et jos katsoo esimerkiksi tuota isovanhempia, niin se on 66. Heille ei toiset huoltajat jaa heille näitä iloja ja suruja siinä mielessä kuin ne äidit. Ja 20% näistä kertoo pitävänsä vanhempainvapaata. Ja sitten 9% että he jää kotiin hoitamaan. 51% että puolisosta jää vanhempainvapaan jälkeen. Puoliso jää hoitamaan. 17% hakee koko päivästä hoitopaikkaa. Et joku voi nyt ihmetellä, että nämä ei ole niin kuin samanlaiset luvut, mutta koska tässä on vähemmän näitä isiä, kaikki toiset huoltajat, isät tai muut kumppanit, niin eivät ole vastanneet. 62% pitää taloudellista tilannetta erittäin tai melko hyvänä, eli pikkusen joko positiivisempi näkemys heillä, taikka sitten tässä aineistossa on niitä, joilla menee vähän taloudellisesti vähän paremmin. Vaan 5% on pelännyt sitä, että ruoka loppuu. Ja nyt sitten ihan lopuksi lämmin kiitos. Terveydenhoitajat ja heidän esimiehensä ovat ylipäänsä niin kuin tehneet mahdolliseksi sen, että tutkimus on voitu toteuttaa. Terveydenhoitajat on täyttänyt tunnollisesti ja ahkerasti oman lomakkeensa. Vain 9 puuttuu. Ja niitä minä vielä odottelen. Osallistumisaktiivisuudestakin, kuten oli puhetta, niin on saatu hyvin lomakkeita takaisin, mutta toivon, että ne viimeisetkin lähetetään vielä. Ja tosiaan 4-vuotiaiden tutkimus tulee olemaan paljon sujuvampi, siihen päästään paljon paremmin käsiksi kuin tähän pilottiin. Ja mielenkiintoisia tuloksia ainakin tutkijan mielestä, ja osa voidaan hyödyntää maakuntatasolla ja osa sitten jopa kuntatasolla. Ja toivon sitten, että välitätte terveisiä ja kiitoksia myös niille vanhemmille, jotka on lähtenyt tähän tutkimukseen. Kiitoksia. Aika on käytetty. Niin kuin siinä alkuun oli puhetta, niin tulokset tulee tulosraportteina, että ne ei tule sinne tulospalveluun.
Ja sitten mä olen aikaisemmin jo laittanut viestiä siitä, että mä mielelläni tulen kertomaan alueellisiin koulutuspäiviin tai tapahtumiin niin näistä tuloksista, alueellisista tuloksista. Oliko paikan päällä kenelläkään kysymyksiä? No mä voin lämmitellä täältä ensin näillä, jos sitten irtoa. Eli ensin tämmöinen kysymys kautta kommentti. Hei, 15 minuuttia tarvittiin lisää aikaa, mutta kuitenkin lisäksi sanottiin, että auditin täyttöön ei jäänyt aikaa. Oleellinen asia tehdä. Tällöinhän lisäaikaa pitäisi varata enemmän kuin 15 minuuttia. Voisiko alkuun ajatella, että esimerkiksi 20-30 minuuttia ohjeistettaisiin vastaanotoille lisää aikaa, kun tämä tulee tutuksi? Voitaisiin vähentää aika tuohon 15-20 minuuttiin, että kaikki auditit ja muut tulee tehtyä. Joo, vaikka se audit on suosituksissa näille käyneille, mutta mä luulen, että ei me tämän tutkimuksen takia lähdetä vaatimaan niin kuin kuntia tekemään sitä audittia, jos he eivät sitä muuten siellä neuvoloissa tee. Mutta tuo on ihan hyvä idea, että alkuun voi varata vähän enemmän aikaa, mutta ne kommentit, mitä meille tuli sitten myöhemmin, niin että sitten kun se sujuu se tutkimus, niin ei siihen noin paljon tarvitse sitä aikaa. Kyllä. Ja toinen oikeastaan, tähän jo äsken vastasit, mutta kerrataan vielä. Eli saako yhteenvedon tutkimuksen jälkeen kaupunkikohtaisesti ja kaupungin sisällä neuvolakohtaisesti? Ja tämä nyt oikeastaan koskee molempia, sekä tätä 4-kuukautis- että 4-vuotiskyselyä. Joo, siis toivotaan, että 4-vuotiskyselyssä saadaan jo kaupunkikohtaisesti ja kuntakohtaisesti. Tässähän niin kuin huomasit, että nuo lukumäärät oli aika pieniä. Et siellä on ne muutamat kaupungit, Lappeenranta, Hämeenlinna, joista voidaan antaa niitä kaupunkikohtaisia, mutta muuten annetaan sitten maakuntakohtaisia tietoja. Ja jos sitten on joku oikein iso neuvola, niin silloin voi olla neuvolakohtaisia tietoja, mutta todennäköisesti ei. Täällä ei muita kysymyksiä nyt oikeastaan tähän liittyen ole, mutta voi sitten tähän 4-vuotistiedon keruuseen. Voisin ottaa sitten ne vaikka selkeän, kun Rika ja Maaret on puhunut. Joo, eli jatketaan nyt eteenpäin.